Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Ja tämän näköistä Helsingin keskustaa näkyy tuolla selkäni takana. Toivottavasti näkyy. Tänään kun kuvaan tätä videota, niin on lauantai 18.4. Ja me ollaan lähdössä tänään Helsyn eli Helsingin luonnonsuojeluyhdistyksen tämmöiselle bussiretkelle Evolle ja Lammille. Ja kerron tuossa sitten päivän mittaan lisää, että mihin ollaan menossa ja mitkä on tämmöiset meidän retken tutustumiskohteet, niistä sitten myöhemmin tuonnempana lisää. Mutta hei, ihanaa, että olet videolla. Jos olet kiinnostunut tämmöisestä niin kuin ympäristö- ja luontoaiheisesta, luonnonsuojeluaiheisesta, roskien keruu, roskatalkoot, tämän tyyppisestä sisällöstä, niin aivan oikealla kanavalla olet. Tältä kanavalta löydät juuri sellaista sisältöä. Tervetuloa mukaan. Ja jos et vielä ole tilannut kanavaa, niin klik. Tuosta alta tilan nappulasta saat tilattua kanavan, ei maksa mitään, mutta tuo arvokasta näkyvyyttä meidän työlle ja algoritmien niin kuin maailmassa niin tätä ihan aivan kallisarvoista näkyvyyttä. Mutta nyt me odotellaan täällä tosiaan Kiasman edessä meidän bussin saapumista. Meillä on tänään ihan täpötäys ryhmä tai bussi ja iso porukka ja katsotaan, mielenkiintoista nähdä mitä päivä tuo tullessa. Niin tällä kertaa vähän tämmöinen erilainen video, taas pitkästä aikaa tämmöinen retkivideo, niin ei muuta kuin arvaat mitä aion sanoa. Let's go! No niin, kokeillaanpa, että tarttuisiko täällä bussin huminassa nyt sitten jotain tähän videolle. Eli matka on alkanut ja meillä on ensimmäisenä kohteena tänään Evo. Ja siellä me ollaan menossa tämmöiselle Majava-alueelle ja semmoiseen aarniometsään. Mielenkiinnolla odotan, tosi mielenkiintoista. Ja sitten meillä on sen jälkeen matka jatkuu ja sitten mennään tämmöiselle Lammin biologiselle asemalle. Ja kuullaan tästä asemasta ja sen tutkimustoiminnasta ja niiden hankkeista. Ja sitten sen jälkeen me lähdetään tämmöiselle kierrokselle, semmoiselle tiedepolulle. Enpä tiedä siitä sen enempää, mutta katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Me jaetaan teidät kahtia, niin Janne kertoo ja sitten minä kerron näistä tutkimuksista ja myöskin sitten siitä luonnosta. Ja se on tosiaan vanhaa metsää, sieltä löytyy semmoinen haapalaakso ja paljon erilaisia tutkimuslaitteistoja. Niin kyselkää ihmeessä ja kertokaa, mistä olette kiinnostuneita. Ja mä ainakin ajattelen sillain myöskin, että jos joku ei halua kuunnella meidän juttuja, vaan mieluummin ihailee sitä ihanaa luontoa ja näin poispäin, niin ihan vapaasti. Että siellä on paljon nähtävää, kunhan ei kukaan eksy. Et meillähän nyt tänään on sellainen ohjelma, että ensin kierrellään siellä kotisilla, kierretään se järvi, tai sitten jos ei halua kiertää sitä pikkujärveä, niin voi lähteä Jannen mukaan ja tehdä vähän lyhyemmän kävelyn. Ja sen jälkeen mennään sinne, missä te jo kävitte, siellä on itse asiassa 2 järveä, jossa on Majavan jälkiä. Et toisesta ne Majavat on lähtenyt, mutta sieltä on hienosti dokumentoitu ne kaikki tämmöiset ekosysteemi-insinöörityöt, mitä se Majavat siellä on tehnyt useampia patoja ja miten ne on muuttanut sitä ympäristöä. Ja sitten siinä toisella järvellä on 2 aktiivista pesää. Mutta en voi luvata, että nähtäisi Majavia, koska nyt on päiväsaika ja meitä on aika paljon, mutta Majavan jälkiä taatusti näkee siinä toisessa paikassa. Ja sittenhän me lähdetään täältä Evolta takaisinpäin 1, koska teille on varattu lounas Lammin biologisella asemalla 13.30. Ja siellä sitten syödään se lounas, jonka jälkeen mä pidän teille aseman esittelyn meidän auditoriossa. Ja sitten on mahdollista mennä kiertämään asemalla olevaa tiedepolkua, joka on tällaisella luonnonsuojelualueella, jossa on sitten mahdollista esimerkiksi nähdä valkoselkätikka. Niin, semmoista ohjelmaa teille on tälle päivälle suunniteltu. Tuleeko jotain kysyttävää mieleen tai mistä mun pitäisi vielä kertoa? Minkä pituinen se on se järven ympäri?
No se järven ympäri kiertäminen. Me ensin kun tämä auto pysähtyy, niin siitä me kävellään ensin, kaikki tunnistaa talousmetsäksi, että siinä muutama 100 metriä on ensin talousmetsä ja sitten tullaan luonnonsuojelualueelle. Se järven kiertäminen on ehkä semmoisen kilometrin. Ei se mikään iso järvi ole. Ja me ehditään se kyllä, mutta sitten saatte itse päättää, että lähdettekö kiertää järveä vai sitten ihan vaan siinä vähän lähempänä ihaileen kaikenlaista. Siellä järvellä on hyvin iso rupisammakko, rupikonna populaatio. Mä toivon, että niillä on just tänään niin kuin toiminta käynnissä, koska se näyttää ihan valtavan ihanalta silloin, kun se on. Niitä on ihan valtavasti. Niin toivotaan, että rupikonnat on tänään touhuissansa. Ja se Kotinen on myöskin todella hienoa lintualuetta, että sieltä voi pohjantikkaan siellä, jos katsotte kuusia, niin pohjantikka on siellä harrastanut kuusten kuorimista. Siellä on aika paljon isoja puita kaatunut kaarnakuoriaisten tuhon seurauksena, että siellä on sitä lahopuuta. Me lähdettiin nyt tänne metsäkävelylle ja että täällä onkin ihanan näköistä metsää, aivan ihanan näköistä metsää, voi että. Aivan ihanan näköistä metsää. Ja hyvä sää sattui meille tällä päivällä. No niin, meillä on koko ryhmä jaettu 2 osaan ja mennään vähän eri reittejä ja nyt me ollaan täällä Kotisten luonnonsuojelualueella. Ihanaa metsää. Kato miten jännä puu. Mielenkiintoinen puu tossa. Ja pitkospuita pitkin kopsutellaan. Tuolla on meidän porukka. Lisää toinen ryhmä. Ihanaa metsää. Menen niin syvälle sinne veteen. Ja sitten jos ajatellaan koko järveä tässä näin, niin silloin se tämmöinen tuottava kerros tai tuottava vesivolyymi tässä järvessä, niin sehän pienenee paljon. Eli silloin se koko järven tuottavuus ja sitten elinolosuhteet niin monille lajeille ne on niin kuin heikko. Joo, tässä nyt tehdään, meillä on sellainen paikka, mistä käydään veneellä ottamassa näytteitä aina samasta paikasta eri kiviyksiltä. Otetaan myös plankton näytteitä. Ja sittenhän täällä tehdään itse asiassa juuri näihin aikoihin tehdään kalastotutkimus. Tässä ei nyt käytännössä tässä ahventa. Tässä nyt joku vuosi, meillä on sitten enemmän niin tämmöisiä hankkeita, jossa niin kuin sitten keskitytään johonkin tiettyyn asiaan ja tehdään joku vähän lyhyempi, mutta intensiivinen tutkimus. Tässä on tutkittu muun muassa ahventen lukumäärää. Täällä on nyt pyydystetty katiskoilla ahvenia, kaikki pyydystetyt kalat on merkattu, sitten on pyydystetty edelleen ja edelleen. Ja joka kerta kun sitä pyydystetään, niin saadaan osa niitä siellä katiskassa on niitä merkattuja kaloja ja osa on uusia kaloja. Ja näistä pystytään sitten niin kuin laskemaan näiden suhteesta, arvioimaan se koko kalamäärä. Ja täällä on niin kuin laskettu yksilöitä, kuinka monta ahvenyksilöä täällä niin kuin elää. Tosin niitä tietysti ihan pienimpiä kaloja ei voida siitä ottaa mukaan. Nyt mennään tuosta tuonne noin oikealle ja käännetään sitten ihan tuonne vasemmalle ylös mäkeen. Sitten tuolla on tommosia muovipusseja. Niin, se taas on siitä vedestä määrittämään kaikkia erilaisia aineita. En muista ihan mitä kaikkia, mutta siinä on kuitenkin se idea, että vesi on tullut tuolta taivaalta satanut ja tullut tuon lakniston läpi. Ja sitten meillä on tuolla avoimella paikalla on myös tämmöisiä. Ja sitten siinä on sitten tää sadevettä. Ja nyt tuossa noin nähdään se. Tää Evon alueella on siitä niin mielenkiintoinen myös, että täällä kulotetaan
metsää joka vuosi, pieni ala. Eli täällä on tämmöinen palojatkumo. Eli täältä löytyy aina jostain juuri palannutta metsää ja sitten metsää, joka on palannut joku aika. Ja vähän moni eliöistä palannut puu, varsinkin on se tärkeä. Nimenomaan se osakuljetus on palannut ja osakuljetus lähinnä. Löytyy aina sitten seuraava No niin, nyt on tultu pois tuolta luonnonsuojelualueelta ja me jatketaan nyt semmoiseen paikkaan, missä on ehkä mahdollisuus nähdä ihan majavan pesiä tai katsotaan nähdäänkö, mutta on mahdollista nähdä, niin matka jatkuu seuraavaan kohteeseen. Yhteensä täällä metsä on noin 20 000 hehtaaria ja se on suureksi osaksi talouskäytössä, mutta sitten jos lasketaan nämä niin kuin tiukan suojelun alueet, niin niistä tulee ehkä semmoinen 1700 hehtaaria. Sitten sen lisäksi on ehkä 2000 hehtaaria, mikä on suojeltu sitten Metsähallituksen päätöksellä. Mutta mitä mä nyt seurasin taas sitä viimeisintä niiden retkeilyalueen kehitysehdotusta, niin siinä sitä yritettiin niin kuin lieventää sitä suojelua. Että niistä oli tehty niistä oli tehty tällaisia väliaikaisesti toimenpidekiellossa olevia alueita. Ja. Täällä Evolla on metsäkoulu ollut 1800-luvulta saakka myös. Ja täällä koulutetaan metsäinsinöörejä. Nykyisin me yritetään tehdä paljon yhteistyötä myöskin heidän kanssaan, että siinä niin kuin nähdään, että jotta Suomessa voi olla metsäteollisuutta ja metsätaloutta ja myöskin yhteistä luontoa, niin sellaista yhteensovittamista kyllä yritetään. Ja metsäkoululla on vuokrattuna 2000 hehtaaria tuossa, jossa sitten enemmän harjoitetaan metsätaloutta. Ja monet teistä varmaan on tietoisia näistä Evon tiedekansallispuisto suunnitelmista. Mä olin itse mukana niissä tekemässä sitä alkuperäistä suunnitelmaa ja sitten siinä työryhmässä. Ja sikäli se on mulle hyvin tuttu aihe. Ja siinähän ideana oli se, että kun nyt me nähtiin tämä Kotinen, joka on aivan fantastinen alue, niin sitten tuolla tien toisella puolella on Sudenpesänkangas ja Haarajärvi, joka on samalla tavalla luonnontilaisia alueita, niin kun me saataisiin ne kaikki suojeluun, niin täällä olisi tämmöinen upea vanhan metsän metsämanner, joka sitten voisi oikeasti suojella niitä vanhan metsän lajeja, koska nythän kun ne alueet on aika pieniä, niin sitten se ei vaan yksinkertaisesti riitä. Ja vanhan metsän lajit on Suomessa niin heikoilla, että täytyisi olla myöskin täällä Etelä-Suomessa isompi alue, jossa ne tulee suojelluksi. Ammattikorkeakoulu, niin he on ollut meidän tukena tässä koko ajan. Että ollaan yhdessä tehty tapahtumia ja kehitetty ja mietitty ja näin poispäin. Että he ei niin kuin näe sitä, että näitä alueita suojeltaisiin niin mitenkään, että se haittaisi heidän toimintaansa, pikemminkin päinvastoin tästä vasemmalla. Noin. Tuleeko teille mitään kysyttävää mieleen? 800 metriä määränpäähän. Tässä tuolla puiden takana häämöttää Huumarin niminen lampi. Ja itse asiassa lampi on tuossa, se ei ala vielä tästä, vaan se alkaa 50 metriä tonne päin. Eli tää on nyt tulvassa. Majava on rakentanut tonne toiseen päähän, missä on laskuojani padon. Ja tää on, nyt vesi on noussut tänne kuivalle maalle, aikaisemmin kuivalle maalle. Ja niin, tässähän nyt on sellainen aika pitkä Majavan historia. Tai Majavathan metsästettiin Suomesta sukupuuttoon 1860 jotain, niin tiettävästi viimeinen ammuttiin Lapissa. Mutta tältä alueeltahan ne oli jo ammuttu tuolla sukupuuttoon ja metsästetty jo kauan aikaa ennen sitä. Mutta tänne Evollehan, tämä oli ensimmäisiä paikkoja, minne majavia tuotiin, kun niitä haluttiin tuoda takaisin.
Tänne tuotiin Norjasta majavia ja Pohjois-Amerikasta majavia. Mutta tätä nykyään täällä on pelkästään niitä Pohjois-Amerikasta tuotuja, eli Kanadan majavia. Silloin aikanaan ei tiedetty, että ne on eri lajia ja sitten tuotiin molempia. Tällä alueella on pelkästään Kanadan majavia nykyään. Niin kuin aika monella muullakin alueella, mihin niitä tuotiin molempia, niin niissä on nykyään vain Kanadan majavaa. Sitten Länsi-Suomessa, mihin tuotiin Euroopan majavaa, niin ne ovat siellä nyt sitten itsekseen. Ja Euroopan majavaa löytyy myös sitten Lapista, Länsi-Lapista. Todennäköisesti tullut sieltä Tornionjoen yli Ruotsista. Ruotsissakin majavat metsästettiin sukupuuttoon, mutta sinne tuotiin vaan Norjasta, eli sitä alkuperäistä Euroopan majavaa. Mutta joka tapauksessa ne on tullut sitten tänne Suomen puolelle sieltä, myös siellä pohjoisessa. Ja toisaalta Kanadan majavat on Suomesta levinnyt myös niin kuin Venäjän puolella. Mutta tänne niitä tuotiin silloin jo 50-luvulla, tai jo aikaisemmin ne Euroopan majavat tänne tuotiin, mutta sitten Kanadan majavia vasta niin kuin 50-luvulla enemmän. Ja niitä tuotiin ensin sieltä Pohjois-Amerikasta ja niitä on siirretty Suomen sisällä myös tänne. No ne ei voi tietääksemme risteytyä, koska niillä on eri kromosomin luku. Mutta siinä voi tapahtua niin, että ne voi niin kuin muodostaa pari siteen siihen toiseen väärään lajiin. Ja silloinhan se on niin kuin tämmöinen, ei ole kovin hyvä homma, koska ne ei voi saada poikasia ja ne sitten pariutuu koko loppujäkseen. Ne yrittää ja mitä saa. Mutta niin se tilanne nyt ei ole vielä niin suuri ongelma. Tosin nämä nyt on ruvennut kohtaamaan tuolla Pirkanmaalla ja siellä Etelä-Pohjanmaalla nämä kaksi lajia. Eli tämmöisiä tilanteita saattaa tulla tulevaisuudessa lisää. Mutta tällä nimenomaisella paikalla, niin tällä on, tiedetään aika hyvin sen majavan asutushistoria, mikä tässä on. Tänne on tullut 90 ensimmäisen kerran tiettävästi tähän kohtaan majavat ja ne on sitten sen padonnut ja vesi on noussut. Ja itse asiassa siitäkin on vielä jäänteitä, jos katsot tuonne vastarannalle, niin siellä on tuollaisia kuolleita kuusia pystyssä. Ne kaikkein korkeimmat on niitä siitä ensimmäisestä tulvasta, tai sen takia kuolleet. Mutta sitten tänne tuli, ne majavat lähti pois ja tuli sitten uudestaan 2000-luvun alkupuolella. Majavillahan täällä on semmoinen kierto, että ne tulee johonkin paikkaan, katsoo, että tämä on hyvä ruoka-alue. Ne tekee sinne pesän, patoaa, jos on tarpeen. Ja elelee siinä niin kauan, kun on syönyt sieltä kaikki ruuat käytännössä. Eli lehtipuut siitä rannan läheltä. Sitten ne joutuu lähtemään pois johonkin muualle etsimään uutta paikkaa. Sitten pato pikkuhiljaa siitä sitten murenee ja tämä tulva laskee. Sitten kun se tulva on laskenut, niin jos kaikki puut on siitä kuollut, osa kuolee sen takia, että majava ne kaataa ja syö ne lehtipuut, mutta sitten havupuut kuolee sitten, kun niiden juuristo on siellä hapettomassa veden alla. Sitten kun vesi on laskenut, puut on suunnilleen kuollut kaikki ja ne kaatuu sitten pikkuhiljaa, niin kuin tuoltakin on paljon kaatunut. Siihen tulee sellainen majava niitty, eli tämmöinen avoin ruohomaa. Eli tässäkin oli sitä nyt sen viimeisen 2000, kun ne lähti täältä joku 2005-2006, en muista ihan tarkkaan. Eli vesi laski ja tässä oli semmoinen niitty, missä nyt niin kuin näkyy tuommoista nuorta puuta. Eli siihen niitylle sitten pikkuhiljaa se rupeaa taas metsittymään, sinne kasvaa paljon lehtipuita, lehtipuun vesaa ja sitten vähän myöhemmin havupuun vesaikkoa. Eli siitä tulee sitten, jos se tilanne jatkuu näin, niin siitä tulee sitten metsää tulevaisuudessa. Mutta aika usein käy niin kuin tässä, että sitten kun se rupeaa sitä lehtipuuta kasvamaan taas, niin ne majavat tuleekin takaisin ja tekee uudestaan padon. Ne on kasvattanut sinne jo niin kuin hyvää lehtipuun vesaikkoa. Eli
tekee sitten itselleen niin kuin tulevaa ruokamaita myös. Ne voi tehdä jopa itselleen, koska tiedetään, että majava voi elää 30 vuotta. Mutta todennäköisimmin sinne tulee sitten joku muu seuraavasta sukupolvesta. Mutta näin, että täällä tämmöinen kierto. Ja tässä on se tosiaan majavat oli silloin 2008 noin lähti pois tästä viimeksi. Sitten taas tuli semmoinen niittymäinen. Ja sitten tilanne. Ja nyt 2024 ne tuli tänne 3. kerran. Ja nyt tämä tulva on sitten niiden aikaansaamista. Ja nyt mä en ole itse käynyt tässä, mutta Hanna sanoi, että täällä ei nyt enää näy kauheasti majavan jälkiä. Että ne on saattanut lähteä nyt tästä jo pois. Että jos täällä olisi kovin aktiivista majavatoimintaa, me nähtäisiin tuolla rannalla semmoisia kaluttuja runkoja. Jos ne on vasta kaluttuja, ne on aika semmoisia silmiin pistäviä, että ne loistaa semmoisena vaaleena jo kaukaa. Mutta ei ole pois suljettua, että ne maja vielä tässäkin on. No niin, me tultiin tätä Huhmarijärveä eteenpäin. Tuolla on majavan pesä. Tuolla. Näkyykö siihen kameraan? Tuolla. Aikamoisen iso rakennelma. Toivottavasti siihen kameraan näkyy. Eli tuolla järven tai lammen keskellä. Tuossa on monta puuta. Tosi iso rakennelma. Wow. Näitähän ei pysty käytännössä erottamaan luonnossa toisistaan näitä kahta lajia. Et siihen tarvitaan kallonmittoja tai sitten DNA-määritys. Metsien kärsivällisyys ei riitä. No ei, siis joku voi ehkä väittää tunnistavansa, mutta siinä tulee se ongelma, kun ne on nyt ne populaatiot samassa paikassa, että jos sä oot mielestäsi metsästämässä Kanadan majavaa ja ammut sen, niin sä voit vahingossa ampua sitten Euroopan majavaa. Euroopan majavaa vaan saa niin poikkeusluvalla Ilmeisesti se eivät niin itsekään erota toisiaan, jos he voivat pariutua ja kärsiä. No kyllä ne nyt niin kuin sanoisin, että ne tunnistaa kyllä toisensa, mutta on tilanteita, jos ei vaan löydy sitä oman lajistaan, niin silloin niin kuin kynnys madaltuu. Sitten vähän niin kuin... Täällähän me ollaan aika paljon tutkittu majavaa, tai itse asiassa me ollaan tutkittu enemmänkin sitä, että mitä se majava niin kuin merkkaa muulle luonnolle. Eli sitä näillä paikoilla on tutkittu pitkälti noita vesilintuja, ja se on huomattu, että nämä majavatulvikot on erittäin hyviä kasvatuspaikkoja niille vesilinnun poikasille. Et täällä on se on suojasta, kun tuolla kasvaa kaikenlaista ja suojasta, ja sitten siellä on matalaa vettä paljon. Ne yltää sinne pohjalta hakemaan ruokaa. Ja sitten kun se vesi on noussut sinne maalle, niin siinähän jää paljon sitä kasviainetta ja kariketta, joka sitten hajoaa. Ja on kokonaan tämmöisen niin kuin ravintoverkon alkulähde. Ihan sieltä kaikista hajottajista ja sitten niiden petoihin. Ja kaikenlaista pientä selkärangotonta siellä elelee hyvin paljon. Ja ne on sitten nimenomaan näiden vesilintujen poikasten ravintoa. Tämä on Suomen suurin tutkimusasema. Meillä voi yöpyä 150 henkeä. Tässä kerroksessa on luokkatiloja, monia erilaisia. Alakerrassa on yksi isompi kanssa. Ja meillä asuu ympäri vuoden tutkijoita, jotkut tulemaan yhdeksi yöksi, jotkut asuu täällä yli 6 vuotta. Että kaikkea siltä väliltä. Monet on ulkomailta, mutta toki on suomalaisiakin ja tehdään väitöskirjoja niin poispäin. Ja mun tehtävä täällä on toi tiedekasvatus niin 50%, eli tarkoittaa sitten koululuokkia ja vaikka teitä. Tässä on meidän laivasto. Ja tässä on sitten tämä asemaa ympäröivä luonnonsuojelualue, jossa toi tiedepolkukin kulkee. Niin täällä näissä kohdissa on sitten rasteja, missä kerrotaan lisää täällä tehdystä tutkimuksesta. Ja tämä on luonnonsuojelualuetta ja siellä on hienoja lintuja, esimerkiksi tuon valkoselkätikan voi joku nähdä vaikka jo tänään, että se tuossa
aktiivisesti kyllä pyörii. Ja sitten siellä pesi, lenttopöllö ja varpuspöllö. Niitäkin nähdään jatkuvasti. Historialtaan täällä on sellainen, että on ollut jo 70 vuotta biologinen tutkimusasema, mutta täällä oli ennen Lammin pappila. Ja se pappila oli tämmöinen hienovalkoinen hirsirakennus, joka sitten purettiin näiden upeiden punatiilitasakattoon tieltä. Ja alkuunhan kenttäkurssit oli hyvin pitkiä, nykyään niitä niin kun on sitten lyhennetty koko ajan. Kyllä niitä edelleen järjestetään. Tässä mä esittelen vähän tutkimuksia, mitä tehdään. Että täällä on tuolla tutkimushallissa, joka oli siinä parkkipaikan vieressä, niin siellä tutkitaan tällaisia petosaalissuhteita. Mä näytän tämmöisen lyhyen videon siitä. Joku on ehkä nähnytkin, että on ollut uutisissa näistä tiaisista, joiden saaliskäyttäytymistä tutkitaan. Eli tässä tapauksessa sinitiainen, niin sen tehtävä on ottaa toi perhonen kiinni tuosta kosketusnäyttöruudulta ja sitten se saa siitä ruokapalkan. Niin sitten kun vaihdellaan sen taustan väriä, sen perhosen väriä ja perhosen lentonopeutta ja kaikenlaista käyttäytymistä, niin voidaan tutkia sitä, että miten nämä lajien väliset suhteet on kehittynyt. Sitten siinä samassa hallissa on tällä hetkellä 26 000 lohensukusta kalaa, joita tutkitaan sitten niiden epigenetiikkaa ja sitä, että missä vaiheessa ne alkaa lisääntyä ja millä tavoin ne käyttäytyy. Sitten Evo tulikin tässä tutuksi. Tässä on jotain kuvia itse asiassa siltä paikalta, mihin me ei sit menty. Niin näkyy tämmöisiä esimerkiksi tämmöisiä vähän niin kuin kanavia, että tästä se sitten uittaa noita sen puita tonne veteen, jotta sen on helpompi kuljettaa niitä eteenpäin. Ja se maja vaan lisää ihan käsittämättömän paljon monimuotoisuutta, että tuossa nyt on niin kuin toi vihreä käyrä näyttää sitä, että miten paljon se lisää biodiversiteettia. Siinä on tuossa nyt on hirvi ja koppakuoriaiset ja sitten myyrät mukaan. Mutta se lisää myöskin sitten noiden petojen määrää, että siinä näkyy näätä 176%, kärppä 2050, hirvi 380 ja saukko 122%. Tässä näkyy, tämä löytyy sitten, tämä oli se paikka, missä me käytiin, eli tässä näkyy sitten ilmakuvia siitä, että miten se on edennyt se tulva. Eli jos se alkuun näytti tolta, niin sitten se maja vaan siirtänyt sitä patoa, ja se mikä me nähtiin, niin oli nyt, se taisi olla ihan täällä se pato nyt sitten tällä hetkellä, eli se maja vaan siirtynyt sinne alavirtaan päin koko ajan sitä mukaan, että se sitten saa enemmän ruokaa, eikä nyt välttämättä sama maja, vaan joku maja. Valkeakotinenkin tuli teille tutuksi, että se on varmaan yksi maailman tutkituimmista järvistä. Ja edelleen, niin kuin näitte, miten leveä se polku oli, mikä sinne Kotisille johti, että sinne mennään tutkijoita joka viikko, ellei kesäsi varmaan joka päivä. Hyvin kiinnostava. Ja meillä on tuossa vesitutkimuslabra on tässä heti toisella puolella, ja kun täällä Evon näitä järviä on tutkittu kymmeniä vuosia, niin ne pitkälti ne vesinäytteet tutkitaan tuossa laboratoriossa, jossa on sitten henkilökuntaa ihan sitä varten. Ja totta kai kaikki tutkimus on hyvin pitkälti yhteistyötutkimusta, ettei se enää ole sillä tavalla, että joku tutkii jotain ja näin. Että monesti yliopistot ja tutkimusryhmät ja Luke ja Syke ja niin edespäin, niin kaikki pyrkii jakamaan. Ei se aina onnistu kyllä. Että joskus meillä on samalla viikolla ihmisiä tekemässä samaa asiaa eri huoneissa, mutta siis kyllä siinä paljon on edistyttykin, ettei tehdä aina ihan samaa. Sitten meillä on oma professori Kimmo Kahilainen, joka on erikoistunut kala- ja vesistötutkimuksiin. Ja tällä hetkellä se, mistä mäkin sit pidän näitä tiedekasvatusjuttuja, on tämä vesien tummuminen. Eli kun aikaisemmin ongelma oli se vesien happamoituminen, niin happamoitumisesta ollaan pitkälti päästy sen takia, että nykyisin ei ole sellaista hapanta saastelaskeumaa.
Mutta sitten kun tämä ihmisen aktiviteetti on kaikkialla niin voimakasta, niin sadevesien mukana ne humusvedet, joissa on sitten hiiltä ja rautaa, päätyy vesistöihin. Vedet tummuu. Siitä on hyvin monenlaisia seurauksia. No niin, meillä on nyt viimeinen matkan etappi tässä tulossa ja lähdemme tänne Lammin biologisen aseman tiedepolulle. Ja tämän näköinen on tämä infotaulu tässä. Katsotaan mitä siellä tulee vastaan. Sinne me nyt lähdetään. Tonne. Yes. Tiedepolku. Ja sinivuokkoja siinä juurella. Mä en ole ikinä nähnyt missään niin paljon sinivuokkoja kuin täällä. Siis täällä on näitä vaikka kuinka paljon. Kattokaa. Tässä mennään vähän eteenpäin tästä. Niin mä näytän. Siis täällä on ollut tässä, täällä. Täällä tulee koko tää. Kattokaa kuinka paljon. Tuolla, täällä. Toi koko metsän alue tuolta. Toivottavasti näkyy siihen kameraan, kun mä menen niin nopeasti tässä nyt eteenpäin. Mutta kattokaa tuolla. En ole missään näin paljon sinivuokkoja nähnyt ikinä. Ja nämä on ihania. Tässä on taas polun molemmilla puolella. Hei, täällä on näsiä. Oi, näsiä kukkii. Kattokaa miten iso muurahaiskeko tuolla. Uskomattoman iso. En ole varmaan ikinä nähnyt noin iso muurahaiskeko. Valtavan kokoinen. Siis tää on aivan ihana metsä. Täällä linnut laulaa. Täällä on tän näköistä sammalmattoa. Kattokaa miten ihana. Ja toisella puolella sama juttu. Kuunnelkaa noita lintuja. En mä kerta. Tää on ollut mulle henkilökohtaisesti koko päivän paras osuus. Aivan ihana metsä. Täällä tiedepolulla on tämmöisiä kivoja infotauluja ollut pitkin matkaa ja nyt tässä on tämmönen karhun kanssa metsässä infotaulu. Ihanaa. Ihanaa. Mutta oikeasti koko tää metsä on aivan ihana. No tämmönen kakkalaja täältä metsästä löytyy, että oisko, mietittiin, että onko tää hirven kakkalaja ehkä. Aatelkaa, voisi olla. Täällä on ollut tosi monta tällaista valtavaa isoa kekoa. Ihan tosi iso. Ja nyt kun tossa on tommonen keko, niin täällähän onkin sitten infotaulu, missä on koko keko kusiaisia. Eli siinä pysäyttäkää videota siksi aikaa, jos haluatte nähdä, että mistä toi keko tuolla muodostuu, missä on toukki ja missä on kuningatar, muni ja lastenhoitajat. Puolustusvoimat torjuu ulkopuoliset. Siinä, toivottavasti näkyy siihen. No, nyt ollaan tämmöisen veden äärellä. Voi kuinka mä oon talvena ja odottanut kevättä ja kesää. Ja tää on nyt eka näistä Helsyn niin kuin tämän kevään tämmöisistä pitkistä retkistä, bussiretkistä, niin nyt on avattu tämä kausi. Niin on. Se oli ihan paljon. Aivan ihana vesi. Liputtaa. Niin, eli tämä järvi on Pääjärvi. Tiesi tuossa retkikaveri kertoa. Edessämme Pääjärvi. Moikka moi. Nyt on loppusanojen aika. Me on palattu takaisin Helsinkiin ja bussi on jättänyt meidät tähän Kiasman eteen. Ja täällä on lauantai-illan hulinat alkamassa Helsingissä. Mutta meidän reissu on päättynyt. Ja iso kiitos, kun olit mukana jälleen kerran videolla. Ja jos et vielä sitä ole tehnyt, niin arvostaisin kovasti, jos haluaisit tilata tuosta kanavan Aalto-tilan nappulasta, niin saadaan näkyvyyttä näille meidän hommille. Ja ei muuta kuin tässä kohtaa totean, että seuraavalla kerralla on taas jotain ihan muuta tiedossa.
Niin, mahtava päivä oli kyllä. Täytyy sanoa, että vasta oli aamu ja kello 8 ja nyt on kello saman verran illalla kohta. Että ihan mahtava päivä ja mahtava reissu Evoon ja Lammille. Ja taas on paljon uusia kokemuksia ja muistoja repussa, niin mahtava päivä. Mutta tosiaan ensi kerralla eri kuvissa ja tunnelmissa ja tällä kertaa näihin kuviin ja tunnelmiin nähdään ensi videolla. Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Moikka moi!